Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Tällä kertaa puhutaan Sam Mendesin uudesta leffasta nimeltä 1917 tai Suomessa nimellä Taistelulähetit 1917. Kyseessähän on siis tosiaan ensimmäiseen maailmansotaan sijoittuva leffa, jossa kaksi englantilaista sotilasta saa tehtäväkseen viedä viestin niin kuin sotatantereen yli toiselle niin kuin pataljoonan komentajalle, että älkää vittu hyökätkö. Ja tota niin, tää leffahan on kuvattu silleen, että tämä ikään kuin on yhtä pitkää ottoa tää leffa, ei ole, mutta tota niin, tää on kuvattu siihen tyyliin, että tää vaikuttaa siltä. Tässä on hyvin paljon draamaa, mutta myös jännitystä ja toimintaa ja tota niin, sanotaan näin, että näiden niin kuin lähivuosien sotaleffojen kyllä tämä ihan niin kuin kärkipaikoille menee tai kärkikahinoihin, että tykkäsin leffasta, tässä on ongelmansa kyllä ja tämä ei todellakaan täydellinen, mutta tota niin, tässä oli paljon hyvää, ja vaikka jossain vaiheessa leffaa mä olin vähän jo ehkä menettänyt uskoni tähän elokuvaan, tai mä olin silleen, että no niin, joo, okei, että tämä kurottaa korkeammalle kuin mihin tämä sitten niin kuin loppujen lopuksi yltää, mutta mulle tuli kyllä semmoinen fiilis, niin kuin, että no onhan tämä nyt hyvä leffa, että eihän tässä mitään. Tälleen niin kuin spoilerivapaan osion loppuun sanottakoon, että tota niin, tarinallisesti hyvin mielenkiintoinen, tässä on paljon kohtauksia tai semmoisia niin kuin muistettavia kohtauksia, mikä on aina hyvän elokuvan merkki, ja tota niin, pääasiallisesti niin kuin teknisesti hyvä suoritus. Ongelmat on siinä, että tämä leffa on aavistuksen liian pitkä, siis ihan vaan aavistuksen, mutta liian pitkä. Ja toinen on, tässä oli pari kertaa teknisesti semmosia kömmähdyksiä tai niin kuin semmosia juttuja, että niin kuin näin isossa tuotannossa ei enää niin kuin uskalla tai pysty antaa niin kuin tommosia anteeksi. Ne oli vähän ilmiselviä juttuja. Juttuja, mitkä mun mielestä ei vaan toiminut. Mutta ne on aika pieniä niin kuin ongelmia, eli tota niin, kyllä mä tälle, jos tähdistä puhutaan, niin näin niin kuin äkkiseltään 4 tähteen 5 kyllä antaisin. Niin kuin. Et suosittelen kyllä käydä katsomassa. Mutta nyt mä alan puhumaan tästä leffasta enemmän ja tulee sitten noita spoilereita, eli mikäli niitä haluatte välttää, niin nyt video pois. Joo. Eli tosiaan leffahan alkaa siitä, kun on kaksi sotilasta ja ne sitten tosiaan saa kutsun tänne kenraalille, että no, ja kenraali on sille, että okei jätkät, teidän pitää viedä viesti tonne pataljoonaan, mikä on tuolla eturintamassa, jotka on hyökkäämässä saksalaisten kimppuun, että älkää vittu hyökätkö, tää on saksalaisten järjestämä ansa. Ja sitten se, että vielä miten tämä toinen tyyppi, puhutaan tähän mukaan, että sun veljeshän on siellä, että se kuolee, jos sä et vie tätä viestiä perille. Eli mä tykkäsin niin kun siitä tässä alussa, että ensinnäkin niin kun tehtävä on suuri. Teidän pitää oikeasti, jos te ette onnistu tässä tehtävässä, niin 1500 tai 1600 miestä kuolee, ja sitten se, että tämä ei ollut mikään semmoinen, että no niin, nyt teidän pitää mennä tuonne ja tappaa kaikki, vaan mä tykkäsin siis tästä niin kuin lähtökohdasta, että annetaan tehtävä niin kuin pienille miehille, ja niiden tehtävästä on kiinni, tai suoriutumisesta ja onnistumisesta on kiinni se, että mitä isolle joukolle tapahtuu. Panokset on asetettu kohilleen, tykkäsin. Ja tykkäsin myös siitä, kuinka annettiin niin kuin toiselle henkilökohtainen myös niin kuin motiivi, että jos sä et pääse sinne, niin sun veljes kuolee. Ja mä tykkäsin myös tästä niin kuin tälleen tarinallisesti, että
että lähtökohdat on kohillaan. Niin kuin, ja tavallaan mä tykkäsin myös siitä, että miten mulkkua oikeasti loppujen lopuksi toi on niin kuin sotilasjohdolta, niin siis sillä tavalla, niin pelata. Että sun on nyt vähän niin kuin pakko lähteä tämmöiselle itsemurhatehtävään tai näin, vaikka ne sanoikin, että saksalaiset on niin kuin perääntynyt. Mutta siitä ilmeisesti ei ollut nyt ihan sataa varmuutta ja näin. Joo, tykkäsin lähtökohdista. Ja sitten ja siis tämä leffa oikeastaan tämän takia osaksi imas niinku mukaansa. Toinen, mikä teki tästä niinku hyvin intensiivisen kokemuksen, on tosiaan se kuvaus. Ja silleen, että siis no Roger Deakins, niinku aikamme yksi parhaita kuvaajia, siis tähän kuvaukseltaan ihan helvetin onnistunut. Muutamaa pikkujuttua lukuun ottamatta, mutta niistä myöhemmin. Mutta siis se, että tämä kamera koko ajan seuraa näitä henkilöitä, tämä kamera on koko ajan mukana, tässä ei ole leikkauksia, niin se tavallaan vie katsojan lähemmäs niin kuin, näitä hahmoja, näitä tapahtumia, ja tulee se fiilis, että katsoja on itse seuraamassa näitä tapahtumia, kun ei mennä sillä tavalla, että ilman leikkauksia, pitkät kuvat. Siis, ja tässä on muuten semmoinen juttu, että mä itse tykkään hirveästi pitkistä kuvista, ja kun tätä leffaa katsoin, niin oli just silleen, että mulle tuli kesken elokuvan mieleen, tai niin kuin aloin ajattelemaan, että tässä on se syy, miksi mä tykkään pitkistä kuvista. Ne on hyvin intensiivisiä, ne vetää mukaansa. Hyvä myös tässä on tosiaan tämä pääkaksikko ja niiden välinen kemia. Molemmat on tosi hyviä näyttelijöitä. Niin kuin, kumpikaan heistä ei ole kuitenkaan loppujen lopuksi semmoinen niin kuin perinteisesti karismaattinen näyttelijä. Niillä molemmilla on kyllä hyvä niin kuin tämmöinen screen presence, ja, eli niin kuin luontaista karismaa kyllä, mutta nämä molemmat jätkät vaikutti vähän semmoisilta sivuosan miehiltä. Siis niin kuin hobbitit esimerkiksi Sormusten herrassa. Niin kuin että ne ei ole niitä sankareita, vaan niitä sivuosahahmoja, jotka vaan nostetaan keskiöön. Tai epätodennäköisiä sankareita, sanotaan näin. Molemmat vetää tosi hyvin, ja etenkin tämä alku on vangitseva siinä vaiheessa, kun ne lähtee sieltä juoksuhaudoista, ne menee sen No Man's Landi yli, ja kaikkea. Siis se oli saatanan upeeta. Ja siis, tarinallisesti, kun tämä etenee tosiaan eteenpäin, tulee monta tosi hienoa kohtausta, niin kuin ikimuistettavaa kohtausta, tai no ikimuistettavaa, mutta siis semmoista, mistä mä itse olin fiiliksissä. Niin kuin esimerkiksi tämä, että siis hyi helvetti, se toinen jätkä niin kuin tarttuu vahingossa siihen piikkilankaan, sillä tulee iso vuotava haava käteen, ja sitten ihan puoli minuuttia siitä eteenpäin, niin tämä toinen kaveri, kun se vahingossa tönäsee sitä, niin tämä haavakäsi sitten uppoo sen yhden saksalaisen ruumiin sisälle, niin hyi helvetti, se oli niin kuin sille niin kuin nice, vittu, tästä mä tykkään. Toinen, mistä mä tykkäsin tosi paljon, niin oli siellä saksalaisten juoksuhaudassa, siellä tunnelissa, kun se rotta lähtee, tai kun ne löytää sen ansalangan. Se oli hieno setti. Muuten tohon haava kädessä, niin se mua muuten häiritsi, että tässä vaiheessa ennen kuin se sitoo sen käteensä tai puhistaa sen haavan, niin oli kohtaus, tai siis kamera seuraa, niin siltä näyttelijältä selkeästi se veri on niin kuin huuhtoutunut pois kädestä, tai siis silleen niin kuin, että sillä ei ole siinä kämmen selässä esimerkiksi verta, kun taas sitten siinä tulee niin kuin kohta, missä on tullut leikkaus ja näin, niin selkeästi siinä taas maskeerausta on lisätty siihen käteen, ja siinä on huomattavasti enemmän verta. Ja näin, että tavallaan se, että aluksi näytettiin, että no niin, nyt sillä on iso vuotava haava kädessä, ja sitten, että sillä on kämmen selässä verta, sitten yhtäkkiä ei olekaan enää verta, ja sitten taas on tosi paljon verta. Niin toi on itse asiassa semmoinen jatkuvuusasia, mikä mua vähän häiritsi, ja mulla on semmoinen niin kuin
no, pieni perfektionisti tuolla takaraivossa oli silleen, että ei, näin isossa elokuvassa ei tehdä näin niin kuin selkeitä mokia. Ehkä kuulostaa pieneltä asialta, mutta se on semmoinen, mikä niin kuin rikkoo immersio, ja etenkin kun tässä on nimenomaan se, että ikään kuin mennään mukaan yhtä kuvaa ja näin, niin ei se ihan niin kuin sillei pelittänyt meikäläisille tämä käsihomma. Toinen myös, mikä niin vähän häiritsi tässä jatkuvuudessa, niin oli se, että siinä alussa on tosi kosteeta niin kuin se alue, missä ne on. Se on tosi kostea, siellä on isoja kraatereja, mitä on tullut vaikka kun on pommitettu tai vastaavaa. Ne on täynnä vettä, siellä on mutaa, paskaa, liejua, kaikkea. Mutta sitten kun ne menee sen saksalaisten sen tunnelin läpi, ja se tunneli ei ole loppujen lopuksi hirveän pitkä, niin heti sillä toisella puolella kaikki on tosi kuivaa. Siis siellä ei ole niinku tietoakaan mistään kosteudesta. Niin se oli vähän semmoinen niinku meikäläiselle, että et okei, mä ymmärrän sen, että se maaperä voi olla, että toisella puolella oli enemmän niinku multaa ja tämmöistä näin, ja sitten toisella puolella taas se on enemmän niinku hiekkapohjainen. Ja siinä itse asiassa näytettiinkin kyllä, että sehän oli vähän semmoinen jonkunnäköistä kalkkikiveä tai mitä se nyt onkaan niin siellä. Mutta silti se oli häiritsevää, että niinku, miten se muuttui niin tavallaan maantieteellisesti lyhyellä matkalla noin paljon. Se on mahdollista kyllä, mutta elokuvan realismi, niinku, täytyy muistaa se, että välillä elokuvissa niinku, ei voida tehdä semmoisia juttuja, mitä todellisuudessa, että ei voi olla sattumia samalla tavalla tai niin kuin, no joo, vittu, ihan turhaa höpötä näitä juttuja. Kuitenkin, siis, no sitten kun tarina etenee, niin päädytään siihen, missä se pudonnut saksalainen lentäjä puukottaa tämän toisen niin kuin päähenkilön. Tykkäsin tästä todella paljon, siis hienosti tehty kohtaus. Mä en odottanut, että näin käy, koska tässä oli maalailtu vähän niin kuin, että tämä veljensä pataljoonaa pelastamassa oleva tyyppi olisi tämän elokuvan päähenkilö, mutta perkele, sehän kuolee niin kuin puolessa välissä elokuvaa. Mun mielestä tosi hyvä semmoinen niin kuin puolen välin juonenkäänne, että tiputetaankin tämä oletettu päähenkilö pois, sokerrataan vähän katsojaa sillä, ja nostetaan panoksia myös niin kuin, että mitä tahansa voi tapahtua, paitsi että koska kyseessä on Hollywood-elokuva, niin me kaikkihan tiedämme tässä vaiheessa, että tämä toinen taistelu lähetti, niin sehän selviää hengissä, koska muuten ei, niin kuin, ei tämä elokuva voi vaan loppua silleen, että se kuolee tai että se ei saa vietyä viestiä ajoissa niin kuin perille. Siis tässä on tosi paljon muuten hyvin tehty niitä siirtymiä. Siis tässä on etenkin siinä alussa on tosi pitkä kuva niin kuin oikeasti, mutta sitten jossain vaiheessa alkaa niin kuin aina huomaamaan, kun kamera lipuu jonkun tolpan tai selän takaa tai vastaavaa, niin huomaa, että tavallaan tässä on nyt se leikkauskohta, kun siirrytään siihen seuraavaan. Ja itse asiassa, kun ne tulee sieltä metsästä ja kävelee sen niityn poikki ja näkee, että siellä on se talo, minkä pihaan sitten tämä toinen puukotetaan, niin siinä itse asiassa oli ensimmäinen, mikä mua niin kuin häiritsi, kun kamera lipuu niin kuin tälleisen kivimuurin ohi, niin se oli kantattu toisella tavalla. Et se aluksi oli niin kuin näin, mutta sitten kun se tulee sen kivimuurin takaa, niin se kamera selkeästi oli eri kantissa niin kuin kulmassa tähän muuriin nähden. Elikkä, ja siinä ei nähdä niin kuin sitä kameraliikettä, jolloin niin kuin mun silmään tämä näyttäytyi virheenä. No mutta kuitenkin sitten tästä eteenpäin paukutellaan tosiaan taas menemään. Hetkinen, mitä siinä tapahtui? Sitten ne tapaa sen Mark Strongin ja hänen miehensä, niin jotka hakee ne sieltä pihalta. Niin totta, ja sitten paukutellaan taas eteenpäin, tulee se tarkka ampujakohtaus, mikä oli itse asiassa muuten se oli ihan hyvä, missä se tarkka ampuja on siellä sen joen toisella puolella, ja kun se menee sen sillan yli,
tässäkin jälleen kerran tosi hyvä kohtaus, että se tota niin, joskaan ei hirveän yllättävä, mutta kuitenkin niin se, että se tota niin, päähenkilö lähtee, siis siellä näytetään talo, mikä on sille vitu, tuolla on varmasti tarkka-ampuja. Sitten se lähtee sitä sillan kaidetta pitkin kävelemään, ja just siinä vaiheessa, kun tota, niin se hyppää sille toiselle puolelle, niin tarkka-ampuja alkaa ampumaan sitä. Niin tota, se oli niin kuin kivasti nostettiin tavallaan panoksia seuraavalle levelille, että aluksi oli silleen, että selviytyköhän se tästä, niin kuin, että on tämmöinen este asetettu tielle hajonnut silta, ja sitten sen jälkeen sitä aletaan ampumaan, niin tykkäsin kyllä. Tässä kohdassa muuten tuli ensimmäistä kertaa semmoinen, mikä mua häiritsi, eli luodin iskemät on tässä leffassa tehty jotenkin aivan paskasti. Siis lähinnä se, että mistä suunnasta ammutaan. Koska ne, siis mä itse aloin miettiä, että mistä toi tarkka-ampuja ampuu tätä jätkää, koska kun se osuu tohon kiveen, niin sehän ampuu sitä takaa päin. Mutta sitten niin kun siis, että tässä oli monta semmoista juttua, missä nämä luodin iskemät eivät osu loogisesti tai semmoiseen paikkaan, mistä oikeasti se ampuja olisi niin kuin nähnyt tämän tyypin tai kyennyt ampumaan sille puolelle niin kuin kiviseinään tai vastaavaa. Toinen, mikä häiritsi myöhemmin sitten niin nämä luodit aiheuttaa semmoisia niin kuin ruutipöllähdyksiä. Siis ottaen huomioon, että ne ei edes ole mitään silleen, että se olisi jotain pölyä tai hiekkaa tai vastaavaa, vaan se on selkeä ruutipöllähdys. Ja sitten vielä sitten myöhemmin siinä yökohtauksessa, kun just ennen itse asiassa, kun tämä lähetti hyppää sinne jokeen siltä niin kuin sillalta paetessaan kahta näitä saksalaista sotilasta, niin siinä siis yksi tämmöinen niin kuin kimmoke, kun luoti osuu johonkin, niin siis tuottaa valoa. Ja kyse ei ole sille, että se siinä tulisi pieni kipinä, vaan siis siinä tulee pöllähdys, joka luo oikeasti ympärilleen, niin kun se valaisee hieman sitä ympäristöä, niin on silleen, mitä vittu, että onko niihin luoteihin kiinnitetty niin kuin vittu ruutipussit ja sitten tulitikut mukaan, ja siellä on varmaan joku muurahainen, mikä sytyttää se ja paukauttaa just silloin, kun se osuu johonkin seinään. Siis niin kuin, mitä vittua? No, kertokaa mulle. Ensimmäisessä maailmansodassa varmaan oli räjähtäviä luoteja, missä oli oikeasti niin kuin ruutia, joka sitten paukahti siitä luodin kärjestä. Mutta niin kuin ei, niin kuin, doesn't make sense oikeesti. Sitten tosiaan kun tää toi yksi juttu tai viimeinen, mikä mua häiritsi tässä leffassa teknisesti, oli se, että kun tää tyyppi just juoksee niitä kahta saksalaista sotilasta karkuun silloin yöllä ja hyppää sinne jokeen, niin se oli aivan helvetin paskasti tehty. Siis se näytti just nimenomaan siltä, että tää kaveri on nyt vaijereissa ja niin kun fysiikan lait ei toimi ihan, tai niin kun vaikuta tähän kaveriin niin kun samalla tavalla kuin muihin. Tosi vieraannuttava fiilis. Sitten samoin myös se, että silloin oli selkeästi yö, vaikka se yksi nainen, jolla oli se pieni lapsi siellä, sanoikin, että joo, nyt on aamu, kohta niin kuin valo saa, et sä voi mennä, noin sotilaat näkee se, mutta oli selkeästi pimeätä. Sitten kun tää jätkä hyppää jokeen ja se on siellä joessa, niin kuin vähän aikaa kamppailee sen virran vietävänä ja näin, ja sitten kun se nousee niin kuin takaisin pintaan, niin yhtäkkiä onkin kirkas päivä. Ja aurinko on selkeästi, se on jo, niin kuin, se on jo kohonnut oikeasti niin kuin horisontin yläpuolelle, ja on että niin kuin, kyse ei ole mistään aamun sarastuksesta. Niin silleen, mitä vittua, päivä tuli niin kuin minuutissa. Tosi semmoinen kummallinen ratkaisu, koska tässä niin kuin varmaan ajatus on kuitenkin, että tämä pois lukien se yksi pläkäri hetki, kun tämä jätkä on monta tuntia tajuttomana, niin että muuten tämä
menisi jotenkin reaaliajassa. Joo. Tässä vaiheessa myös, kun tämä kyseinen hahmo, eli Schofield, lähti sitten niiden ruumiiden yli ja lähti nousemaan sinne rantaan, niin silloin mulle tuli se fiilis, että ei vittu, oikeasti, tämä matka on kestänyt ihan liian kauan. Siis niin kuin, että olisikohan tämä jo lopussa, mulle tuli tämmöinen fiilis. Mutta sitten saman tien, kun se siinä harhailee ihan hetken siinä metsässä, niin löydetäänkin nämä englantilaiset sotilaat. Niin siinä vaiheessa oli se, että no niin, että nyt päästiin niin kuin tänne loppuun. Eli siis se on aivan, tavallaan se ajatus kerkesi tulla mun mieleen, että tämä kestää liikaa, kunnes me mennäänkin jo takaisin, tai niin kuin taas alkaa tapahtumaan ja mennään sinne loppuun. Eli toisin sanottuna todennäköisesti niin kuin, sitä sekoilua siellä ranskalaisessa kaupungissa, niin sitä olisi ehkä voinut vähän tiivistää tai vähän jouduttaa sitä meininkiä. Mutta vaikka se oli teknisesti hyvin tehty ja siis niin kuin irrallisena kohtauksena katsottaessa, niin ei välttämättä ehkä tulisi sille, että mistä täältä voi leikata tai näin, tai mistä pitäisi tiivistää, mutta tässä vaiheessa niin kuin, siis rytmityksellisesti ei enää toiminut. Mutta sitten kun mennään siihen loppuun ja tosiaan kun tämä jätkä, kun se etsii sitä Everstiä ja nousee sieltä taisteluhaudasta, ja lähtee juoksemaan, ja se juoksee niin kuin kameraa kohti, ja samaan aikaan näkyy, kun ne englantilaiset sotilaat ryntää juoksuhaudasta ja hyökkää saksalaisia kohtaan, alkaa paukkumaan, niin siinä vaiheessa mulla oli se fiilis, niin no vittu, onhan tää nyt hienoa katsottavaa, ei voi niin kuin, eihän siinä. Niin, ja sitten tietenkin, no, tää tyyppi kun saa vietyä sen tota niin, käskynsä sinne, ja sitten se Eversti vaan sanoi, että piss off tai fuck off, niin joo, tavallaan niin kuin, siis joo, ihan hyvä lopetus leffalle. Ja mua jäi vähän mietityttää se, että kun tämä Mark Strongin hahmo aikaisemmin sanoi sille sinä, että et pidä huoli, että sulla on todistajia, että niin kuin, että jotkut miehet haluaa vaan sotia, niin mä jäin odottaa, että siinä tuli tavallaan tietynlainen istutus, jota ei lunastettu siinä, että mä olisin ehkä itse kirjoittanut sen vähän sillä tavalla, että sen niin kuin päähenkilön tai tämän Schofieldin on vähän pakko niin kuin vetää sitä Everstiä. Niin kun, että se tilanne ei ole luonnostaan semmoinen, missä on niitä todistajia siinä niin kun ympärillä, vaan se niin kun joutuu tavallaan ehkä tekemään semmoisen arvovalta kysymyksen siitä asiasta myös, tai siis silleen niin kun, tavallaan kyseenalaistaa tämän Everstin arvovallan sillä, että ei suostu antamaan sitä kirjettä sillä tavalla, että siinä ei ole todistajia tai näin. No mut kuitenkin, ja mun mielestä ihan jepa leffa kyllä. Ja mun mielestä oli siis niin kuin olen sanonut, että hyvät näyttelijät, ja mun mielestä oli mukava, niin kuin kiva yllätys, että tässä oli isoja nimiä pienissä rooleissa. Esimerkiksi just tämä Benedict Cumberbatch, niin, joka näytteli sitten tätä Everstiä. Mä en tiennyt, että se on tässä leffassa mukana, ja kun se tuli sen, niin mä oon, nice, niin kuin kiva, että tää on sivuosassa. Samoin kuin tää, joka on se Mycroft tuossa uudessa Sherlockissa, niin oli siinä leffa alkupuoliskolla. Ja sitten vielä tää Robb Stark, joka oli sitten se kuolleen lähetin isoveli. Niin tavallaan oli, niin ja Colin Firth, hän oli myös tässä leffan alussa. Mä en tunnistanut kyllä kyseistä näyttelijää siitä, mutta katsoin elokuvan jälkeen sitten internetsistä tämän. Joo, jäi oikein hyvät fiilikset. Kuitenkin semmoinen elokuva, että joo, tämän voi katsoa joskus myöhemmin uudestaan, mutta ei ole kuitenkaan semmoinen niin kuin palaava halu. Et ihan jees. Ja enemmänkin kuin ihan jees. Kyllä tämä on niinku se 4 tähden arvonen, mutta tai ehkä 4-, sanotaan näin.
Se täytyy muuten tähän loppuun vielä sanoa, että mä kävin kattoo tän tuolla Itiksessä IMAX-teatterissa. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä käyn IMAX-salissa. Ja, eli tämä oli ensimmäinen leffa, jonka mä näen IMAX-salissa. Ja oli kyllä sen, niin kuin, siis oli mielettömän siisti. Oli oikeasti mielettömän siisti. Mä oon nyt aikaisemmin ollut vähän silleen, että en mä tiedä, että haluanko mä käydä IMAXissa katsomassa, kun maksaa jotenkin 200 000 niin kuin per lippu. Niin. Mut kyllä tää oli kuitenkin silleen, sanotaan nyt näin, että tämä elokuva, niin kuin tämmönen spektaakkelimainen, niin kuin suuret sotatilanteet sun muut ja näin, niin oli sen, siis kyllähän suosittelen käydä katsoa tän IMAXissa. Ja sitten vielä, niin kuin siis mä tykkään siitä, kun on pitkiä kuvia, niin sulla on aikaa, silmät niin kuin harhailee, tai siis sulla on aikaa niin kuin imee sitä kuvaa itseesi ja tutkia sitä ja kaikkea tämmöistä. Ja tässä leffassa oli paljon yksityiskohtia. Puvustuksesta ja lavastuksesta, niin kuin, tämä tulee todennäköisesti saamaan niin kuin lavastuksesta Oscarin. Aivan mieletön. Todennäköisesti myös ehkä kuvauksesta. Joo, siis sanotaan, että tämän leffan tekniset ansiot ja tämmöiset on niin kuin ehkä suuremmat kuin tämän leffan, sitten jos niin kuin puhutaan tälleen, no ei vittu, on tämä tarinakerronallisesti kyllä helvetin hyvä. Joo, ei mitään 4-4 tähteä. Käykää katsomassa ja mä lopetan tämän. Mulla niin kuin siis, mun aivot prosessoi tätä koko ajan, mutta mä en pysty nyt niin kuin tuottamaan semmoista niin kuin selkeää tavaraa tähän näin. Jotenka jatketaan keskustelua tuossa kommenttiosiossa alapuolella. Mitä mieltä te olitte tästä leffasta? Ootteko nähnyt? Käykää katsomassa. Joo, mä jäsentelen näitä ajatuksia ja palaan sitten kommenttien parissa kommentoimaan tätä leffaa lisää. Mutta kiitoksia kaikille katsojille. Nähdään ensi kerralla. Morjes!